Terve! Tänään kokeillaan taas lisää tulisia nuudeleita. Vuorossa on tämmönen Paldon Volcano Chicken Noodle. That's crazy hot, väittää pakkaus. Ei muuta kuin testailla. Nyt päästään asiaan. Nuudelit on valmistettu. Lisätään vaan mausteet ja aletaan syömään. Yritän syödä nää mahdollisimman nopeasti ja oikein sais irti sen tulisuuden, jos sitä nyt tästä löytyy ollenkaan. Potkaisee heti. Se on makusta. Vähän rupee jo puhaltaa. Lautanen on tyhjä. Sitten hetki odotellaan. Rupeaa tuntumaan. Volta nousee. Tää edellisellä videolla kokeilin sitä ghost pepperia. Kyllä tää on niinku asteen tulisempi. Tässä on vähän kokonaisvaltaisempi polte. Ei oo niin pistävä. Mutta voimakkaampi. Odotellaan vielä hetki. Hän rupeaa huimaamaan. Se tuntuu enemmän, kun sen syö tollain nopeasti. Mutta ei toi nyt vieläkään mene mun tulisuustason yli. Saas olla vieläkin tulisempi. Huulia kirvelee. Vähän turvottaa. Korvissa vähän tinnittää. Ja kyllä se siitä. Hyvän makuinen. Tulisuus ehkä vähän lievä pettymys. Näihin on nyt jo tietysti vähän tottunut. Katsotaan sitten muutaman minuutin päästä. Siitä on nyt joku 10 minuuttia, kun mä söin noin nuudelit. Nuolin tän lautasenkin, mutta sitä mä en viittinyt teille näyttää. Huulia, kieltä polttaa. Jos mä jotenkin vertaan tätä siihen edelliseen, eli Daipakin Ghost Pepper Cheesea, aika lailla yhtä tulisia, vähän eri luonteisia.
Tää polttaa niinku huulia kieltä kokonaisvaltaisesti. Se Diapakin Ghost Pepperi, niin se poltti tosi pistävästi. Tuntuu vielä mahassakin. Aika lailla samaa tasoa, sanoisin. Jäi vähän pettymykseksi, olisin odottanut enemmän. Mutta sitä tulisuutta nyt pitäisi löytää ja kärsimystä. Toivottavasti sitä on pian tulossa. Ja pitäisi ollakin. Käykää kattoo se edellinen video siitä Diapakin Ghost Pepperistä. Ei sitten muuta kuin nähdään ensi kerralla ja morjes!